Eli meidän kummankin puolesta tervetuloa. Tämä pikkumies tässä on tosiaankin mun pikkuveljeni. Niin kuin näkyy, niin tämmönen tosi pikkuinen tapaus. Mun nimeni on Seita ja kerrotko kuka olet? No, olen hänen pikkuveljensä. Asla. Eli tällä hetkellä mun sijaintipaikka, kotipaikka on Haapavesi. Ja minä olen Pyhäsalmella. Joo. Ja sitten, no koko meidän suku on käytännössä pohjoisesta lähtöisin, mutta me ollaan kumpikin asuttu etelässä koko ikä, eli Pyhäjärvellä. Etelässä. Ja tarkoitus olisi nyt puhua teille ihan muutama juttu, vähän esitellä saamelaista kulttuuria ja muuten niin kun, tätä, että mitäs kaikkea meiltä nyt löytyykään. Ja kysykää sitten, jos tulee joku kysymys. Sitten hypätään vähän käsityökulttuuriin. Eli niin kuin näkyy, niin näkyvin osa kulttuuria. Ja käytännössä kaikki puvut, korut, kengät, vyöt, suurin osa käyttöesineistä on kaikki käsityönä tehtyä. Esimerkiksi nämä puvut, no en edes uskalla arvata montako tuntia on mennyt, mutta joka ikinen nauha on ommeltu käsityönä. Ja niitä on tässäkin hihassa 20. Ja helmasta vähän lisää. Ja täällä hatussa on jokunen kipale. Ne on semmosia tämän vahvuisia, nämä nauhat, mitä täällä ommellaan. Ei sitä tarvitse miettiä, kun näitä uhkaita, mitkä meillä on näissä mennä rikkatun. No joo. Pukukulttuurin kuulutusella, kun käytetään saamelaispukua, niin asu on kokonainen ja osaat samalta alueelta. Kyllä, just näin. Eli ei saisi mennä sekoittelemaan eri alueita, eikä missään tapauksessa niin, että esimerkiksi mulla olisi tuo hattu päässä tai toisinpäin. Koska, no, ei ole kauhean hyvä juttu, jos mulla on ihan normaalisti naisten puku muuten, mutta sitten miesten hattu päässä. Se on suunnilleen sama kuin jos tavallinen suomalainen mies vetäisi vaimonsa mekon päälle. Ja ihan niin kuin tuosta näette, niin materiaalit, jos mahdollista, niin käyttöesineissä luonnosta. Siellä on puuta, luuta, kaikkea tämmöistä. Sitten näistä puvuista muutama juttu. Kun kerran puvuista päästiin puhumaan. Ehdottomasti koristeellisin näistä Suomen puvuista on tämä Enontekiö Kautokeinon puku, jota siis käytetään myös Norjassa Kautokeinon puolella. Ja
näiden pukujen koristeluista on sen lisäksi, että näkee heti, mistä alueelta joku tulee, niin jos on todellinen asiantuntija, niin on mahdollista nähdä myös tekijä. Ja aikaisemmin on ollut mahdollista nähdä myös, mihin sukuun kantaja kuuluu. Nyt ei ehkä niinkään enää, mutta alue ainakin näkee ihan heti. Eli meillä esimerkiksi on tämä nimenomainen Kautokeino enontekiöalueen puku, mutta sitten seuraava näyttää täältä. Eli Inarissa on vastaavasti ihan erilainen koristelu. Ja muutenkin nämä kaikki, niin kuin äsken sanoit, niin eri alueiden pukuja ja asusteita ei saisi mennä sekoittelemaan. Niin vyöt, hatut, kaikki pitää olla sitten samalta alueelta. Tämä Inarin puku on sellainen, että Norjassa käytetään myös. Ja Sodankylän alueella on puvussa jotain samankaltaisuuksia. Pohjavärit yleensä musta tai tummasininen. Sitten alkujaan kautokeinolainen, nykyinen Vuotso ja Sodankylä. Siinä on edelleen vaikutteita aika kaukaa 1800-luvulta. Se on mallilta suunnilleen samanlainen kuin tämä, mutta huomattavasti vähemmän koristeltu. Sitten kaikkein vähiten koristeltu versio. Utsjoki. Ei ole käytännössä mitään muuta kuin täällä sininen raita. Punainen raita. Menee väritkin jo sekaisin. Tää. Ei nauhoja. Se on miesten housuista jotakin. Miesten housuista siinä on jotakin. Miesten housut. Mitähän materiaalia voisi olla? Joo. Poron nahkaset. Ihan niinku kengätkin. Ja sitten tosiaan Asolla nyt on paulanauhat, jolla nämä kengät yleensä laitetaan kiinni. Mulla on vähän tämmönen helppo versio. Mulla ei niitä alkuperäisiä housuja nyt ole, mutta niin kengät on oikein. Koristeellinen paulanauha oli käytössä täälläkin niin semmoisessa yksipohjaisessa nahkasaapuessa. Se on hyvä keksintö, niin lumikenkä. Ei tosiaankaan pääse lumikenkään. Sitten semmoinen 2,5 metriä. Näissä on suunnilleen, miten tässä metri 2? Pari metriä varmaan. Pari metriä suunnilleen. Sitten on yksi, joka kuuluu edelleen samaan porukkaan, mutta eroaa ainakin tämä naisten puku aika paljon. Tämä on alueen ainoa helmikirjuttu. Ihan pieniä lasihelmiä punotaan erinäisiin koristekuvioihin. Ja nämä koristekuviot on saaneet vaikutteita ortodoksisesta uskonnosta. Siellä on kirkkokuvioita, ristikuvioita. Ja aikaisemmin on ollut niin, että jokaisella suvulla on ollut omanlaisensa, mutta ne on nyt sitten sulautuneet tämmöiseksi yhteisesti käytettäviksi versioiksi. Thank you.